Noniin, olisiko yksi välitavoite taas saavutettu, että yksi tavoite oli se, että pystyisi Poitsun kanssa olemaan leikkiä, duunaa ja pelaa eikä tarvitsisi makaa soffalla, niin nyt on se hetki, ensimmäinen tai yksi niistä ollaan ulkofutaamassa. Noniin, mitä? Yes! Valmis? Hyvä. Eli kyllä tää laihtuminen on myös auttanut sen, että jaksaa eikä tarvitse koko ajan maata sohvalla. Vaan jaksaa tosiaan leikkiä pelata Poitsun kanssa. Mut niin kuin sanottu, tässä ollaan vasta niin vaiheessa ja matka on pitkä ja pitää vielä paljon tehdä, että paino lähtee.